Ville. Kokeillaan sitä striimausta. Näkyykää se striimaus siellä? Okei. Tässä alussa voidaan kertoa vähän semmoista löysempää tarinaa ennen kuin tämä tilaisuus alkaa. Siellä tutkitaan, että tämä striimaus menee suorana tuonne pittiavaruuteen ja jälkeenpäin sinne voitte käydä itsekin katsomassa tätä tilaisuutta museon sivuilta ja myöskin näköjään keskisuomalaisen sivuilta löytyy. Ennen kuin aloitetaan, niin voisi ajatella näin, että nyt meillä on kaksinkertainen pieni juhla tänään. Vivi Lönn rakasti kukkia ja puutarhaa, ja tänään on myöskin Marimekon päivä, eli kukkamekkopäivä. Ja täällä näkyy olevan kukkamekkoja ja kukkaseppeleitä. Senhän voisi panna kiertymään, että jokainen saisi panna vähän kerran sen päähän sitten. No niin, kello alkaa olla puoli. Sieltä joitakin. Riikka tulee vielä, tervetuloa. Ulla, onko siellä jonossa vielä, miten monta? Ulla? Joo. Hyvät Vivi Lönnin ystävät, lämpimästi tervetuloa arkkitehti professori Vivi Lönnin 150-vuotisjuhlaseminaariin. Aluksi esitän lämpimät kiitokset Jyväskylän kaupungille ja erityisesti Keski-Suomen museolle, Kamulle, jossa ollaan, Vivi Lönn yhteistyöstä. Anteeksi, että minulla lukee kyllä tässä Kamu. No Kemuhan se on. Meitä on täällä sali täynnä, noin 100 henkeä ja lisää tulee. Etänä on muutama 10 lönniläistä. Kirkon kirjeen mukaan Olivia Matilda Lönn syntyi toukokuun 19. päivää. Eli siis eilen oli hänen
150-vuotis syntymäpäivä. No, me nyt kuitenkin juhlitaan täällä. Seminaarin järjestäjä on Vivillön seura, joka on perustettu tasan 5 vuotta sitten lähinnä tätä tilaisuutta varten. Esittelen seuran hallituksen jäsenet. Leila Strömberg, kaupungin arkkitehti, Ulla Rannanheimo, tuolla suunnittelupäällikkö, Jussi Jäppinen, tietokirjailija, kaikki varmaan Jussin tuntee, filosofian tohtori, Tommi Luukkonen, joka on strategiajohtaja, arkkitehtipalvelut tuolla netissä, Tommi seuraa meitä. Ja aluksi kuullaan tiede- ja kulttuuriministeri Pertti Honkosen tervehdys. Nyt joku saisi laittaa sen päälle, mä en kyllä sitä osaa. Kiitos. Tähän yritettiin saada ministeriä ja kaikkiaan 4 kieltäytyi. Voi olla, että nämä viimeiset on näitä NATO-kiireitä, se heille suokoon, mutta tervehdys tuli sieltä. Arvoisat seminaarivieraat, minulla on ilo ja kunnia välittää. Taas sama ongelma, kuva ei tule. Ura-aloitani arkkitehti Vivillönnin työtä ja elämää. Illalla harjoiteltiin tätä ja se toimii ja kyllä se vielä... Arvoisat seminaarivieraat, minulla on ilo ja kunnia välittää valtiovallan terveiset uraauurtaneen arkkitehti Vivillönnin työtä ja elämää juhlistamaan seminaarinne sinne Keski-Suomen museoon, meidän omaan maakuntamuseoomme. Lönnin syntymästä tulee nyt kuluneeksi 150 vuotta. Suomalaisista arkkitehdeistä Lönn tuntuu itselleni läheiseltä, erityisesti siksi, että hänen tuotannossaan on useita koulurakennuksia. Opettajana tiedän hyvin, mikä merkitys viihtyisillä ja toimivilla tiloilla on oppimiselle. Vivi Lönnin tuotannon ja elämäntarinan kehyskertomuksena voidaan lukea suomalaisen yhteiskunnan muutokset niin työn, koulutuksen kuin vapaa-ajankin aloilla. Hyvä yleisö! Lönn syntyi juuri tänä päivänä, 20. toukokuuta vuonna 1872 Tampereella. Moni asia oli epäilemättä tuolloin toisin. Ymmärtääksemme Lönnin merkityksen suomalaisen arkkitehtuurin historiassa, on syytä korostaa, millaisena tien raivaajana hän alalla toimi. Hänhän oli, ei enempää eikä vähempää, Suomen ensimmäinen itsenäisesti toiminut naisarkkitehti. Lönnin matemaattinen lahjakkuus ja piirustustaito johdattivat hänet todella miesvaltaiselle rakennusalalle. Hän kohtasi uransa aikana kielteisiä asenteita ja vastustusta. Hänen tuotantonsa kuitenkin puhuu puolestaan. Euroopan opintomatkalta ammennettu innoitus johti aikaansa edellä olleisiin ratkaisuihin, erityisesti koulurakennuksissa. Lönn laatikin urallaan yli 30 koulusuunnitelmaa. Lönn aloitti opintonsa Tampereen teollisuuskoulun rakennusosastolla vuonna 1892. Opintomenestys siivitti hänen tietään eteenpäin ja Lönn siirtyykin jatkamaan opintojaan Helsinkiin polyteknilliseen opistoon. Siellä hänen opiskelutovereita olivat muun muassa Herman Geselius, Armand Lindegren ja Eliel Saarinen. Yhteisenä suunnittelutyönä Lindgrenin kanssa syntyi muun muassa Estonia-teatteri Tallinnaan. Lönnin panos jäi kuitenkin aikanaan osin pimentoon, sillä töitä saatettiin kirjata vain Lindgrenin nimiin. Olen erittäin iloinen siitä, että Lönnin perintö ja merkitys ovat sittemmin nousseet näyttävästi esiin. Tämän päivän tilaisuus ja tänään avattava näyttely ovat erinomainen kunnianosoitus hänen elämälleen ja uralleen. 5 vuotta sitten hänen perintöään vaalimaan perustettiin Vivillön seura. Se vahvistaa Lönnin elämäntyön arvostusta ja tuntemusta myös jatkossa. Hyvät ystävät, tämä juhlaseminaari sekä Vivillönnin näyttely ovat niin ikään kunnianosoitus tänä vuonna 90 vuotta täyttävälle Keski-Suomen museolle.
Keski-Suomen museo avasi ovensa helluntaina kesäkuun 5. päivänä Syyneuksen katu 10. Lönnin hyvä ystävä Hanna Parviainen antoi rakennuksen museon käyttöön. Nykyiselle paikalle museo siirtyi vuonna 1960, kun Alvar Aallon suunnittelema oma museorakennus valmistui. Keski-Suomen museo on kulttuurihistoriallinen museo, joka välittää kokoelmensa ja näyttelyitensä kautta tietoa ja tarinoita keskisuomalaisesta kulttuuriperinnöstä ja keskisuomalaisuudesta. Se on myös opetus- ja kulttuuriministeriön nimeämä alueellinen vastuumuseo yhdessä Jyväskylän taidemuseon kanssa. Museo on aina paikallinen, alueellinen ja kansallinen voimavara. Yhteys ihmisiin ja yhteisöihin sekä museoiden taustayhteisöjen valtionkin sitoutuneisuus ja tahto niiden ylläpitämiseen luovat vahvan perustan museotoiminnalle. Ja tämä näkyy myös Jyväskylän museoissa. Hyvät ystävät, Lönnin perintö on osa Suomen mainetta arkkitehtuurimaana. Tämän perinnön vaaliminen ja kehittäminen sekä sen nosteen hyödyntäminen ovat myös valtiolle tärkeitä tavoitteita. Vuoden alussa julkaistiin uusi arkkitehtuuripoliittinen ohjelma, eli APOLI, joka kantaa nimeä Kohti kestävää arkkitehtuuria. Ohjelma katsoo aina vuoteen 2035 asti. Ohjelma korostaa arkkitehtuurin merkitystä tulevaisuuden kestävien elinympäristöjen rakentamisessa. Kestävä elinympäristö täyttää teknisiä ja taloudellisia tarpeita, mutta vastaa myös sosiaalisiin ja kulttuurisiin tarpeisiin. Monilla meistäkin lienee lempirakennuksia tai paikkoja, jotka jollain tavoin sykähdyttävät. Ehkäpä sellaisia löytyy Jyväskylästä, mahdollisesti juuri Lönnin tuotannosta. Laadukas ja korkeatasoinen arkkitehtuuri on myös kansainvälinen erottautumistekijä ja valttikortti. Kansainvälisyys vahvistaa usein myös suunnittelun laatua, kuten mainitsemani Lönnin Euroopan opintomatka osoittaa. Uusi Apoli-ohjelma katsoo maailmalle, jossa aloitteet, kuten Euroopan komission uusi eurooppalainen Bauhaus, tarjoavat tulevaisuuden mahdollisuuksia. Maailman näyttämöiden rinnalla ohjelma korostaa arkkitehtuurin merkitystä myös yksilölle. Yhdenvertaisuuden, osallisuuden vahvistaminen on yksi Apolin päätavoitteista. Yksilöiden ja yhteisöjen tarpeisiin vastaavan elinympäristön kehittämisessä asiantuntemus asuu paikallisella ja alueellisella tasolla. Tiedon jakaminen ja vuoropuheluun kannustaminen vahvistavat ymmärrystä rakennusperinnön merkityksestä ja nostavat paikallista identiteettiä. Koen, että Jyväskylässä edellytykset keskustelun herättämiseen ovat erinomaiset. Aivan Keski-Suomen museon naapurissa sijaitsee Alvar Aalto-museo. Sen peruskorjaushankkeen yhteydessä nämä kaksi museota nivoutuvat yhteen museokeskukseksi, joka tarjoaa tilaa muun muassa erilaisten tapahtumien järjestämiseen. Odotan mielenkiinnolla, millaiselta uudet ensi keväänä valmistuvat tilat näyttävät. Pidän tärkeänä, että keskusteleva ja kulttuurinen lähestymistapa arkkitehtuuriin säilyy ja kehittyy myös tulevaisuudessa. Voidaan sanoa, että myös kansainvälisesti maineemme arkkitehtuurimaana perustuu pitkälti ajatukseen yksilöstä ja ihmisestä suunnittelun keskiössä. Julkiset rakennuksemme, joita mahtuu myös Viviljönnin uralle, kertovat ajattelusta, jossa jokainen nähdään arvokkaana. Siispä, katsotaan lähelle, mutta tähytään kauas. Professori Viviljönnin perinnön ystävät Viviljönnin urasta puhuttaessa ei voi jättää mainitsematta hänen menestystään arkkitehtuurikilpailuissa. Kilpailut toivat Lönnin uralle nostetta jo sen alkuvaiheessa. Niissä menestyminen merkitsi myös uusia toimeksiantoja, joina Lönn muun muassa suunnitteli yksityishuviloita. Kasvunut työmäärä sai Lönnin kaipaamaan muutosta. Niinpä hän muutti Tampereelta Jyväskylään vuonna 1911. Juuri tuo vaihe hänen urastaan yhdistää meidät kaikki tähän juhlaan. Suunnittelihan Lönn sinne Jyväskylään ensin talon itselleen ja äidilleen ja vaikutti sen jälkeen merkittävästi sitä ympäröineen kaupunginosan kehitykseen. Nykyisin Lönnin koti on osa Älylän ja Seminaarinmäen valtakunnallisesti merkittävää kulttuuriympäristöä. Jyväskylässä Lönn tutustui alussa mainitsemaan ystävänsä Hanna Parviaiseen. Hänen vaikutuksensa Lönnin tuotantoon näkyy erityisesti Säynätsalossa, jossa Lönn suunnitteli useita rakennuksia saha- ja vaneriteollisuutta harjoittaneille Johannes Parviaisen tehtaille. Tuotanto käsitti muun muassa työväen asuntoja, lastentarhan sekä vanhainkodin ja sairaalan. Hyvät kuulijat, jo tässä on monta syytä olla ylpeästi keskisuomalainen ja erityisen ylpeä tästä pohjoisesta Ateenastamme. Jyväskylän asema vahvana sivistyskaupungina yhdistää Vivi Lönnin elämäntarinan myös tuoreiseen eurooppalaiseen tunnustukseen. Kyseessä on Euroopan kulttuuriperintötunnus.
jonka Euroopan komissio myönsi Seminaarinmäen kampukselle ensimmäisenä suomalaisena kohteena. Seminaarinmäen alueella näkyykin konkreettisesti opetuksen ja koulutuksen eurooppalainen ja suomalainen kehitys aina 1800-luvun lopulta nykypäivään. Tässä miljöössä on luotu maailmanlaajuisesti tunnustetun koulujärjestelmän perusta. Uno Sygneuksen perustama opettajaseminaari oli keskeisesti mukana luomassa yhteiseurooppalaista koulujärjestelmää, joka vaikutti eurooppalaisten arvojen, kuten sosiaalisen ja sukupuolten välisen tasa-arvon, ihmisoikeuksien kunnioittamisen, syrjimättömyyden ja oikeudenmukaisuuden vahvistamiseen. Opettajaseminaarin seuraajat, korkeakoulumme, ovat jatkaneet sen luomaa linjaa. Itsekin olen päässyt siitä nauttimaan ja viettänyt monia opiskeluaikojen hetkiä tällä upealla alueella. Iloitsen siitä, että Suomeen saatu ensimmäinen tunnus kertoo juuri tasa-arvoisesta koulutuksesta. Voidaan ajatella, että tunnustus Seminaarinmäelle tunnistaa myös Lönnin työn merkityksen alueen kehityksessä ja ennen kaikkea jatkaa osaltaan sitä menestystarinaa, jonka suomalainen yhteiskunta on koulutuksen kautta kirjoittanut. Lönnin koulujen suunnittelutyö on osa tätä tarinaa. Se alleviivaa arkkitehtuurin merkitystä hyvinvoivien ja toimivien elinympäristöjen kehittämisessä. Kuulijat, ystävät, seminaarivieraat, puhuin aluksi kehyskertomuksesta. Vivi Lönn aloitti uransa aikana, jolloin hän oli sukupuolensa harvoja edustajia ammatissaan. Hänen uransa loppupuolella naiskollegat perustivat yhteisen yhdistyksen. Vivi Lönn suunnitteli kouluja. Yleinen oppivelvollisuus otettiin käyttöön vuonna 1921, jolloin Lönnin suunnittelemiin rakennuksiin asteli opintielle yhä useampi. Vivi Lönn suunnitteli huviloita, mutta osallistui suunnittelutyöllään yhtä lailla teollisuusyhteisöjen rakentamiseen. Vivi Lönnin perintö on merkittävä osa koko yhteiskuntamme tarinaa. On ilo juhlia sitä perintöä tänään. Näillä sanoilla toivotan antoisaa seminaaripäivää. Täytyy tunnustaa, että oli todella hyvä ja monipuolinen puhe. Eikö ollut samaa mieltä, että luultiin, että ministeri ei osaa? Kyllä ministeri osaa, ainakin täältä Saarijärveltä. Ja sitten valmistaudumme, kun saamme taas tuota konehommaa eteenpäin, niin juhlapuheen pitämiseen, jonka tulee pitämään professori Osmo Pekonen. Ole hyvä, Osmo. Kiitos. Arvoisat kuulijat, olemme kokoontuneet muistelemaan kahta legendaarista jyväskyläläistä, sydänystäviä, Viiviä ja Hannaa. Ensimmäistä suurta suomalaista naispuolista arkkitehtiämme, professori Viivi Lönniä, ja Säynätsalon faneritehtaiden johtajaa, kauppaneuvos Hanna Parviaista. Kohta teille puhuvat todelliset asiantuntijat, jotka tietävät Viivistä ja Hannasta kaiken. Kun taas minä, joka en ole kotoisin Jyväskylästä, vaan Mikkelistä, kertoilen teille joitakin muualta tulleen muukalaisen impressioita näistä kahdesta Jyvässeudun kosmopoliittisesta vaikuttajanaisesta. Milloinkohan lienen minä Hannasta ja Viivistä ensimmäisen kerran kuullut? Ensimmäinen kohtaamiseni Viivi Lönnin arkkitehtuurin kanssa oli yli puoli vuosisataa sitten, kun pyrin ja pääsin oppikouluun. Minun ensimmäinen alma materini nimittäin oli Mikkelin yhteiskoulu, jonka vanha päärakennus vuodelta 1909 on Viivi Lönnin piirtämä. Näin jälkeenpäin muistellen, kenties kouluni arkkitehtuurissa tosiaan tuntui olevan jotakin naisellista tai äidillistä. Arkkitehdin nimeä tai sukupuolta tosiaan ei silloin mitenkään erityisesti korostettu, eikä Mikkelin yhteiskouluakaan enää ole olemassa muuten kuin muistoissa. Viivihän piirsi kaikkiaan noin 30 koulurakennusta eri puolille Suomea. No sitten ensimmäinen Hanna Parviaiseen liittyvä mielikuvani, se taas on vähän monimutkaisempi tarina. Valmistuttuani ylioppilaaksi Mikkelin yhteiskoulusta saavuin opiskelemaan Jyväskylään, jossa en ollut koskaan aikaisemmin käynyt.
En tiennyt Jyväskylästä tai sen historiasta oikeastaan mitään, mutta olin hyvin kirkasotsainen maaseudulta tullut nuori ylioppilas. Olin lukenut ennen tänne tuloani Eino Kailan teoksen Syvähenkinen elämä. Ja ajattelin, että minähän vietän sitten Jyväskylässä, Suomen Ateenassa, syvähenkistä elämää. Lukemassani Eino Kailan teoksessa on tällainen kohta. Sibeliuksen Andante-festiivoa kuullessani minä olen näkevinäni juhlallisen kulkueen, joka nousee ikään kuin kreikkalaisen temppelin portaita ylös, kohti sen päädyn hohtavaa marmoripilaristoa. Ketkä siinä kulkevat ja mitä varten? Sitä en tiedä, mutta jotain ylimaallisen korkeaa siinä on. Niin kuin joitakin ylimmäisiä pappeja, mutta enemmän kuin ihmisiä, kuin joitakin puolijumalia, jotka nousevat ja nousevat ryhdillä, jota ylevämpää ei ole, kohti kirkkautta. Erik Tavastjärna kommentoi tätä Eino Kailan mielikuvaa lisäämällä vielä, että Sibeliuksen Andante-festiivon voi kokea kuin mysteerin aavistukseksi, panteistiseksi sulautumiseksi jumaluuteen. No, Jyväskylän ensi kertaa tutustuessani nuorena kirkasotsaisena ylioppilana maaseudulta kauan sitten, minä kapusin Harjulle ihastelemaan sieltä avautuvaa näköalaa. Ja huomasin, että Harjulle johtavan portaikon nimi on Neron portaat. Siinä samassa yhdistyi lukemani Eino Kailan mielikuvaa lähtemättömällä tavalla nimenomaan Harjun portaisiin. Semminkin kun oli vielä lukenut, että Andante-festiivon ensimmäinen esitys jotenkin liittyy Jyväskylän seutuun. Sehän nimittäin on sävelletty Parviaisten tilauksesta Säänätsalon tehtaiden 25-vuotisjuhlaa vuonna 1922. Näiden kahden seikan irrationaalinen assosiaatio minun päässäni, Neron portaat ja Andante-festiivo, oli niin voimakas, että vieläkin kun minä niitä portaita nousen, niin minulla alkaa Andante-festiivo soimaan päässä. Minä olen siis yksi niistä surkuteltavista ihmisistä, jotka kuulevat ääniä. Arvoisat kuulijat, tänä vuonna on kulunut tasaluku 150 vuotta Viivi Lönnin syntymästä ja myös siis tasaluku 100 vuotta Andante-festiivon ensiesityksestä. Nämä asiathan pitäisi nyt koplata yhteen ja järjestää juhlakonsertti Säynätsalossa, jossa kuultaisiin Andante-festiivoja, johon ehkä Viivi ja Hannakin voitaisiin kutsua paikalle. Vuonna 1909 valmistui Jyväskylän Lyseon ylioppilaan Väinö Gustav Palmqvistin piirtämä Hanna Parviaisen kaupunkipalatsi Seminaarikatu 30. Viivin ja Hannan kosmopoliittisessa elämäntyylissä oli ekstravagantteja piirteitä. Olen hiukan tutkinut sivistyshistorian dosenttina Helsingin herrasväkien viime vuosisadan vaihteen urbaania kulttuuria, mutta harvapa Helsingin herrakaan on käyttänyt asumuksestaan niin mahtipontista nimitystä kuin kaupunkipalatsi. Poikkeuksena tulee mieleen ainoastaan Sinebrykoffien kaupunkipalatsi, joka on nykyisin Sinebrykoffien taidemuseo, Boulevardi 40. Hanna Parviaisen kaupunkipalatsi totta tosiaan on ollut melkoisen ekstravagantti edustuskoti, jossa oli suuren luokan luksusta, kuten kristallilasista hiotut ikkunat ja sametin pehmeiksi sanotut englantilaiset untuvatapeetit. No, ajan hampaan nakertaessa kaikki tuo on kadonnut ja nykyisin rakennus on aika huonossa kunnossa. Se on yksityisomistuksessa, joten asiasta on syytä puhua varovasti, mutta on hiukan harmillista nähdä niin pahasti rapistunut rakennus yhdellä kaupungin parhaista paikoista yliopistoa vastapäätä, joten olisipa hienoa, jos resurssit löytyisivät Hanna Parviaisen kaupunkipalatsin restauroimiseksi yhtä edustavaan kuntoon kuin minkä on saanut Viivi Lönnin talo. Siellähän on joitakin telineitä, siellä on jotakin tekeillä, mutta toivon parasta. Arvoisat kuulijat, suomalaisten maaseutukaupunkien henkistä kenttää usein hallitsee yhden ainoan suurmiehen, siis nimenomaan miehen, muisto. Esimerkiksi meillä, päämajakaupunki Mikkelissä, kaikki, aivan kaikki liittyy jollain tavalla Mannerheimiin.
Samoin joskus tuntuu, että uuden aallon Jyväskylässä kaikki on Alvar Aaltoa, ehkä jo vähän liikaakin. Tämä on ulkopuolelta tulleen konsultin mielipide. Toisaalta nykykulttuuriin kuuluu unohdettujen vaikuttajanaisten, naisvaikuttajien esiin nostaminen, MeToo-aate ja niin edelleen. Siinäkin tosiin voidaan päätyä suureen liioitteluun ja kyseenalaisille jäljille, jos poiketaan tosiasioista. Mutta Jyväskylästä voidaan liioittelematta sanoa, että se on ollut melkoinen naisten kaupunki. Jyväskylän seminaari ja maan ensimmäinen suomenkielinen tyttölyseo olivat tärkeitä naissivistyksen keskuksia, suomenkielisen naissivistyksen keskuksia valtakunnallisesti. Suomen kirjallisuuden alkuaikojen merkittävistä naiskirjailijoista Jyväskylään liittyvät eri tavoin muun muassa Minna Kant, Iisa Asp, Immi Helleen, Anni Svaan ja Elsa Heporauta. Minusta savolaiskonsultin näkökulmasta vielä ei ole riittävästi nostettu esiin näitä naispuolisia hahmoja Jyväskyläläisen elämän ja kulttuurin kultaisessa kudoksessa. Täältä puuttuu joku semmoinen niin kuin museaalinen pysyvä kohde, jonkunlainen naisten talo tai naisten palatsi, jossa olisi kootusti kerrottu nämä kaikki mainitsemani henkilöt, siis Minnan, Iisan, Immin, Annin, Elsan, Viivin ja Hannan elämäntyö. Me voisimme ottaa tässä tähtäyspisteen vuoteen 2024, jolloin tulee tasaluku 150 vuotta Hannan syntymästä. Taas voidaan juhlia. Ja jospa tapahtuisi sellainen ihme, että se kaupunkipalatsi entistä ehompana palaisi ikään kuin näkyväksi. Se on nyt niin kuin semmoinen puuttuva pala tässä Älylän kokonaisuudessa. Vielä yksi hieman unohdettu nainen on Viivi Lönnin veljen tytär, Kaarina Lönn, joka oli sangen etevä runoilija. Minulla on tässä Kaarina Lönnin runokokoelma Aamunkoissa. Tarkoittaa siis koko Suomenkin aamunkoita vuodelta 1919. Joten mikä olisi parempaa kuin päättää tämä esitys Kaarina Lönnin runosäkeisiin, niihin, jotka monella vanhalla säynätsalolaisella yhä ovat Hanna Parviaisen 100 vuotta sitten joka kotiin lahjoittaman huoneen taulun muodossa esillä. Sinun päin, oi Herra maan ja taivaan, sinun päin me kasvot kohotamme, anna armo vaalintamme vaivaan, siunaa siunaa kevätkukkiamme. Auta, että syksy monin verroin, kevät aikaa rikkahampi oisi, auta, että puumme sadoin kerroin, sulle kypsynyttä helmää toisi. Kiitos. Kiitoksia, Osmo. Meillä kävi todella hyvä tuuri. Me kuultiin kulttuuriministerin puhe, mutta me kuultiin vielä parempi Osmo Pekosen puhe. Kiitoksia. Tämä oli kyllä kerta. Ja niin kuin Osmo tuossa viittasi, niin tuossa seminaarin katu 30 on tänään alettu työt. Mä kävelin siitä ohi, olin etuajassa, kuvasin ne, siellä on maalia kovalla tai varovaisella pesurilla pestään ja telineitä ruvetaan kasaamaan. Ja tämä sijoittaja on päässyt nähtävästi sopimukseen ja kaavan suhteen ja käytön suhteen, että se sieltä tämä yksityinen sijoittaja, niin kuin hän aikoinaan on luvannutkin, niin aloittaa sen palatsin uuden kunnostuksen ja todennäköisesti siellä myöskin uuden elämän. Siinä mielessä hyvä, että yksityinen taho on ottanut tämän sydämen asiakseen. Mutta me menemme eteenpäin. Nämä luennoitsijat ovat kukin tehneet kirjan Lönnistä ja tilaisuuden jälkeen mahdollisesti on tässä salissa heiltä ostaa se kirja, en tiedä onko kaikilla. Ja sitten saman tien saa signeerauksen, jolloin se kirjan hinta kaksinkertaistuu. Ja aloitetaan esitykset. Jussi Jäppinen, kirjasta Viivi Lönn, muistojen albumi. Jussi, ole hyvä. Kiitos. Tästä kuvan saa nyt pois tästä.
nykyaikaan tämmöistä. Nimenomaan. Tämä on harjoiteltu kuvio. Joo, se, tämä. Joo, valo tulee tuolta. No niin, tässä oli hyviä pohjustuksia tälle, että viivilyönnistä ei tarvitse sinänsä paljon kertoa. Se tulee tässä matkan varrella varmaan moneen kertaankin. Mä käyn tässä läpi nyt, miten tämä kirja on syntynyt. Tässä tulee tämmöistä niin kuin käytännön asioita. Viivi Lönn muistojen albumi valmistui siis viime syksynä, ja siinä on ideana se, että Viivi Lönn muistelee vanhojen valokuvien, rakennuspiirustusten ja muiden dokumenttien avulla elämäänsä. Ja keskeinen idea on se, että mä oon värittänyt kaikki kirjan 200 valokuvaa, että tulisi läheisemmäksi nykypäivän ihmiselle. Eli tästä lähdetään. Tilanne oli siis tämä, tiedossa oli tämä syntymäpäivä. Mäkin olen tässä matkavuorolla kuullut tämän 19. päivän, mutta kertaakaan en ole vielä nähnyt sitä dokumenttia, missä se lukee. Sitten oli tiedossa, että kaksi muuta kirjaa on tulossa, ja me tavattiin etukäteen, että tiedetään, että mennäänkö päällekkäin. Aihehan on kaikilla samaa. Ja sitten kun kuulin, että nämä on tekstipohjaisia juttuja, ja Hanna ja Viivin elämäkerta, kaksoselämäkerta, niin mulla oli automaattinen ratkaisu, että mennään visuaalisuuden kautta. Eli kuvat, monessa muussakin mun kirjassa on siis kuvituksella merkittävä osa. Ja työtä helpotti siis Suomen kulttuurirahasto ja Kaukosorjosen säätiö. Ja yksi perusperiaate oli, että ei virallista elämäkertaa, koska se vaatisi ihan erilaisen lähestymistavan tähän asiaan. Eikä rakennusinventaariota. Tässä on monenlaista luetteloa ollut matkan varrella, ja siellä on monenlaista tulkintaa ja heittoa ja vähän virheitäkin. Sekin vaatisi oman työnsä. Eli visuaalinen ja värillinen, helposti suurelle yleisölle läheiseksi tehtävä näkökulma oli se mun lähtökohta. Sitten mä tein tämmöisen kaavion, mistä näkee tämän Viivi Lönnin elämän. Eli tässä menee siis tämä elämä. Syntyi 72 Tampereella, kuoli 66 Helsingissä. Tämä alku oli siis, siinä, jos ajatellaan kirjan tekemistä, kun ensin oli se, että teenkö kronologisen vai en, niin tämä alku olisi ollut helppo, samaten loppu. Mutta sitten tässä yhtäkkiä tulee tämmöinen, välillä tuntuu, että kaosmainen tilanne, että siellä on ulkomaan matkaa ja Jyväskylän vierailuja ja arkkitehtuuria ja monta kilpailuvoittoa ja sitten Jyväskylän rakennuksia ja sitten oli tämä Hanna Parviaisen ystävyys. Eli tämä vaalean vihreä alue tässä tarkoittaa sitä aikaa Viivi Lönnin elämästä, jolloin Jyväskylä oli aika keskeinen paikka hänen elämässään. Ja päätös oli sitten se, että kirjan rakenteeksi tuli tämmöinen. Eli siellä on ensin tämä lapsuus ja nuoruus, sitten on Tampereen aika. Ja sitten on nämä käynnit Jyväskylässä. Hän kävi 15 vuotta ennen muuttamista, niin kävi jo säännöllisesti äitinsä kanssa Jyväskylässä veljensä luona. Ja siellä alkoi jo ensimmäiset talot tulee sitten saman tien. Sitten oli tämä Jyväskylän aika, jolloin hän suunnitteli taloja sekä lähelle että kauas. Ja sitten muutti Helsinkiin Kulosaareen, mutta sielläkin oli sitten tämä pykälä, joka toi häntä Jyväskylään koko ajan. Osmolle sanon, että kävin toissa kesänä Mikkelin yhteiskoulussa, joka on siellä olemassa, ja kuvasin sen lattia vähän matkaa. Sitten tässä on aineistohankinnasta pieni pätkä. Mä oon hankkinut tähän kirjaan aineistoa siis 50 museosta ja arkistosta eri puolilta Suomeen. Ja tästä kartasta puuttuu sit kaikki puhelinsoitot yksityishenkilöille ja tarkastukset ja muut. Tässä mä oon arkkitehtuurimuseon arkistossa. Siinä on Viivi Lönnin pohjapiirustuksia Estonia-teatteriin. Ja se, mikä tässä koko ajan oli niin kuin helpottava tekijä, niin Viivi Lönn seurasi mua tuolla takana. Siellä on Ester Heleniuksen maalaus Viivi Lönnistä.
se toisaalta painosti ja toisaalta helpotti. Me päästiin kyllä hyvin sitten yhteistyöhön tässä matkan varrella. Ja sitten yksi keskeinen tämän mun lähestymistavan kannalta keskeinen tekijä oli nämä vuonna 1958 tehdyt ääninauhat, Viivi Lönnin haastattelut, 7 tuntia. Kyllikki Halmeni, mitä arkkitehti, haastatteli Viivi Lönniä. He selasivat siinä rakennuspiirustuksia ja sen ajan tekniikalla ja sitten se paperin häly ja sitten aktiivinen haastattelija, joka puhuu päälle koko ajan, kova työ. Mutta siinä kuului Viivi Lönnin ääni ja se teki sen niin kuin läheiseksi sitten tämän munkin tapauksen. Sitten vähän tekniikasta vielä. Niin kuin sanoin, niin mä olen vähän yli 200 kuvaa värittänyt ja 200 niistä päättyi tähän kirjaan. Siinä oli tämmöisiä ensivaiheita, siis osa kuvista, siis ei kaikki. Suurin osa oli aika hyvää kuntoisia. Sitten oli tämmöisiä, jotka piti ensin putsata. Tässä on Lyseon voimistelulehtori Gustav Thuren talon rakennustyömaa. Se oli ensimmäinen talo, jonka Viivi Lönn suunnitteli tuohon seminaarin rinteelle. Ensimmäinen vaihe oli tuo putsaaminen ja sitten pikkuhiljaa värejä tuohon kuvaan. Nykyajan tekniikallahan saisi nappia painamallakin värit, mutta sitten niissä selvästi on semmoinen tekninen maku. Eli käsin väritet tällä kädellä ja tämä olkapää kipeänä. Ja sitten tässä on toinen tästä tekniikasta. Viivi Lönn asuu nuorena ja lapsena ja nuorena Onkiniemessä. Hänen isänsä oli tuolla Onkiniemen oluttehtaalla panimomestarina ja Vapriikin kuva-arkistosta löytyi pari kuvaa, jotka mä sitten yhdistin yhtenäisyys kuvaksi. Eli tässä on paljon tämmöistä käsityötä, tämmöistä tekniikkapuolta taustalla, mutta kun oli korona-aika, siis en sano, että onneksi, mutta se helpotti tätä tekemistä, kun tämä oli aika vievää touhua. Sitten tuli nämä värit siihen. Yllättävän moni tässä matkan varrella on huomannut, siis ne on niin kuin hämmästynyt, kun on totuttu siihen, että vanhaa aikaa elettiin mustavalkoista elämää. Se yllättävän moni niin kuin ihmetteli. Sitten kun niihin laittaa värit, niin se tuleekin yhtäkkiä se asia läheiseksi. Mä oon käynyt museossa tutkimassa vaatteita ja rapsutellut taloja ja sitten rakennuspiirustuksia hyödyntänyt ja kaikki tällä tavalla pyrkii niin kuin mahdollisimman lähelle saamaan sitä oikeaa. Mutta mä oon siinä alkupuheessa jo kirjoittanut, että mulla on myös taiteilijan vapaus, että tarkoitus on vain, että näinkin voisi olla. Missään ei ole dokumentoitu, että tällä Eivind Suksdorffilla on tossa, että sillä oli tuo sininen puku. Tässä on toinen esimerkki, sitten on tämä Jyväskylän uimalaitos. Tämä on paljon käytetty kuva. Tässä näkyy tässä kuvassa 10 Viivi Lönnin rakennusta. Viivi Lönn on suunnitellut myös tämän uimalaitoksen. Kotitalo on tuolla noin. Tuossa on Ville-veljen talo. Tuolla on Eemi-veljen talon kattoa näkyy tuolla. Tuolla on se Sturen talo, josta äsken oli puhetta. Juomatehtaan konttori, juomatehdas ja niin edelleen. Joo, kaupunkilaiset sanoo tätä senaatiksi, kun tämä oli uusklassinen tämä ilme edustavalla paikalla etelärinteellä. Ja sitten yksi, millä tämä asia saatiin vielä lähemmäksi. Me Viivin kanssa istuttiin paljon yhdessä ja hän kertoi näistä kuvista sitten. Normaali kuvateksti tässä kuvassa voisi olla, että Estonia teatteri Tallinnassa. Konserttisali ja piste. Se on hyvin yleinen kirjallisuus. Yleensä kun näitä kuvatekstejä on katsonut, niin selvitään tällä lyhyellä. Mutta sitten kun Viivi kertoi mulle näitä, niin siihen tulee niinku erilainen lähestymistapa koko tähän kirjaan. Se albumin luonne nousee niinku esille. Sitten näistä verkostoista. Tampereen ajalla jo yllättävän paljon siellä näitä isojakin taloja niin tehtiin naisverkoston kautta tilaajina ja tilaajien vaimoina. Mutta sitten kun tultiin Jyväskylään, niin mun piti tehdä samanlainen selkeä
kaavio, mikä se oli se aikajana siellä alussa. Aloitin tekemään ja lopetin puolessa välissä. Siitä olisi tullut semmoinen hässäkkä. Mutta idea on siis se, että kun hän tuli tänne 3000 asukkaan kaupunkiin, niin hyvin nopeasti syntyi tämä verkosto. Hän kävi täällä siis tosiaan 15 vuotta ennen muuttamista ja Villen luona. Ja sitä kautta äkkiä sitten rupesi tulemaan näitä yhteyksiä. Ja sitten aina siellä linjan päässä niin on talo. Tai ei aina, mutta usein. Viivi oli Keski-Suomen taideseuran jäsen ja vanhainkotiyhdistyksen Hanna Parviaisen kanssa. Ja joku suomalaisen viikon. Ja sieltä aina löytyi sitten näitä linkkejä. Ja sitten kun hän tutustui Hannaan, niin sitten tuli vielä Säynätsalo ja kymmeninen rakennuksineen. Ei ole tullut vastaan. Ei ole tullut vastaan. Niin. Niin. Niin sen puolesta sopii kyllä, mutta ei ole tullut vastaan siis tämmöistä. No tämä lähipiiri on tässä kuvassa nyt. Tässä on siis joulu 1900 Villen luona. Ja tässä on koko Lönnin porukka. Siis Hannan tai Viivin isähän kuoli, kun Hanna Viivi oli 16. Mä menen aina sekaisin näissä. Viivi oli 16-vuotias, hänen isänsä kuoli. Ja äiti on tässä keskellä ja sitten nuorempi veli Emil ja vanhempi veli Ville ja sitten pikkusisko Aina. Eli tämä porukka kokoontui tänne Jyväskylään monta kertaa. Eli tämä on se lähipiiri. Sitten tässä on yksi esimerkki tästä tämän verkoston laajenemista. Niin oli tämä Lyseon voimistelulehtori, jonka hirsiä nähtiin siellä rakennuksella äsken. Ville, joka on tässä, niin he lauloivat sirkossa molemmat, mieskuoron sirkoissa, harrastivat veneilyä, metsästystä ja sitä kautta tutuksi. Tämä Sture oli ensimmäinen, joka tilasi Viiviltä rakennuksen siihen seminaarin rinteeseen, nykyinen kirjailijatalo, joka on muuttanut ilmettä matkalla. Ja tässä on sitten ratkaiseva porukka Viivin elämässä, siis myös henkilökohtaisessa elämässä, mutta myös uralla. Eli Parviaisen perhe kotonaan Kauppakatu 9 pihassa. Isä Johan Parviainen oli perustanut sahan asumattomalle Säynätsalon saarelle 1897. Tämä on seuraavana kesänä tämä kuva otettu. Ja tässä on 4 Parviaisen tehtaiden johtajaa tässä kuvassa. Kuolema aina vaihto. Isä kuoli 1900. Huukoveljestä tuli johtaja 1920 asti ja hänen kuolemansa jälkeen Walter-veli, joka oli lääkäri, niin tuli tehtaiden johtajaksi. Ja kun hän kuoli 25, niin Viivistä tuli tehtaan johtaja. Hanna, te tiedätte tämän nyt, että... Ei kun mä oikeasti menen välillä sekaan näiden kanssa. Teillä on sentään hyvä kirja otsikko, se on Hanna ja Viivi. Se on niin, niin selvä. Niin. Mutta Viivi oli se... Hanna oli se tärkeä henkilö, vaikka nämä miehetkin oli johtajina, niin hän kyllä sitten välitti näitä yhteyksiä sitten sinne helposti. Ja sitten kun Hanna... Sitten kun Viivi muutti Helsinkiin, niin tämä Sulkulan tila, jota Hanna emännöi, voi että näiden kanssa, niin Viivi sanoi, että tästä tuli hänen toinen kotinsa. Eli aina kun hän tuli tänne Jyväskylään, hän tuli Sulkulaan. Tässä he suunnittelee varmaan Säynätsalon rakentamista tai jotain Euroopan matkaa. No sitten arkkitehtuurista, tässä nyt yksi esimerkki, tuo kirjahan on täynnä siis, ei täynnä, mutta paljon siellä on tämä arkkitehtuuri, koska kysymys on arkkitehdistä. Hänen ensimmäinen työnsä Tampereen suomalainen yhteiskoulu
valmistui 1902. Ja tämä oli hänen läpimurtotyönsä, että jos hän olisi tässä epäonnistunut, niin ura olisi voinut olla ihan toisenlainen. Mutta kun se onnistui melkein kaikilla perusteilla, siis rakenteellisesti, hygienisesti, kaikilta tavoin, niin tästä tuli sitten se, joka kantoi hänen elämänsä pitkään. Taitava piirtäjä. Hän oli käynyt teollisuuskoulua, jossa oli saanut jo perusopetusta kaikista rakenteista. Ja sitten oli tämä visuaalinen puoli. Viivi oli ollut piirtäjänä opiskeluaikana ja nuorena arkkitehtina useassa arkkitehtitoimissa apulaisena, piirtäjäapulaisena. Eli hän oli nopea piirtäjä, taitava piirtäjä. Tässä on esimerkiksi tästä koulun pohjapiirustuksesta. Tässä jo näkyy sitten se, mikä tuli hänen koulurakennuksensa yksi keskeinen ominaisuus. Se oli tämä, että oppilaiden vaatteet jätetään alakertaan yhteiseen tilaan, eikä sinne käytävien varsille pitkin. Eli tämä on tuollainen hygienian kysymys. Tarkkaan piirretty lattia, laattoja myöten ja pulpetteja myöten kaikki nämä. Seuraava kuva on tästä aukealta otettu tuonne portaikkoon. Eli kun tämä on hyvin suorakulmainen tämä, niin sitten kun sinne tilaan menee, niin näkymä on ihan toisenlainen. Eli tuli tämmöinen kodikas, valosa. Se oli hänen tavaramenkkinsä myös jatkossa. Sitten tässä kirjassa mä olen hyödyntänyt 40 sanomalehteä ja aikakauslehteä, että saa sen ajankuvan. Tässä on Tampereen paloaseman arviointi Aamulehdessä helmikuussa 1906. Ja siinä on esitelty kaikki nämä osallistujat, 6 osallistujaa, ja Viivi Lönn voitti ylivoimaisesti. Mutta se, mikä tässä näkyy myös, mikä tuli aina vastaan tuolla, niin on neiti Viivi Lönn. Kuin neiti Lönn. Eli ei puhuta poikamiesvedelleistä eikä mistään, vaan aina, että on neiti Viivi Lönn. Se tulee todella monta kertaa sieltä vastaan, vaikka tässä virallisessa osussa on arkkitehti. Tuossa on vielä sellainen yksityiskohta, että näissä dokumentissa, mitä on tullut vastaan, niin Viivi on kirjoitettu 8 eri tavalla. On 2V:llä, 1V:llä, 2I:llä, niiden yhdistelmillä. Ja tässä on tämä paloasema. Tuossa aikaisemmin oli Viivi voitti 6 arkkitehtikilpailua. Ne oli siis nimimerkillä. Siellä ei tiedetty, siellä on nainen takana. Ja tätä monet pitää hänen päätyönään. Ja tuossa näkyy myös toinen kilpailuvoitto, Tampereen kauppaoppilaitoksen pääty. No sitten yksi näkökulma arkkitehtuuriin on se, että kuka asuu niissä, kuka omisti, ketkä käytti. Sen mä oon ottanut tässä huomioon. Yleensä arkkitehtikirjassa ei puhuta näistä asioista paljon mitään. Ja varsinkin sen kuvia. Tässä on mallina 2 esimerkkiä. Joensuun yhteiskoulu valmistui 1912. Ja tässä opettajahuoneesta. Siellä on Rauha Elo ja Matti Kivilinna rehtoreita. Ja tämä on sillä lailla harvinainen kuva, että tässä on Viivi Lönnin suunnittelema pöytä. Tuossa kirjassa on kuva rakennus tai näistä huonekalujen piirustuksista. Ne on harvinaisia, että ne on todella harvinaisia. Ja sitten toinen kuva on kanssa rakennusten käyttäjistä. Eli niin kuin sanoin tuossa, niin Säynätsalon saari oli asumaton saari, kun Parviaiset meni sinne. Tämä vuonna 1923 valmistui tämä lastentarha, ja siinä on 59 4-6-vuotiaista lasta tässä. Kun ajattelee, että kuinka paljon alle 4-vuotiaita ja kuinka paljon yli 6-vuotiaita, niin 1300 ihmistä asuu saarella, joka oli 0 asukasta. Että se Parviaisen vaikutus on ollut melkoinen. Ja kaikki rakennukset ja kaikki, niin Viivi osallistui aika moneen näiden suunnitteluun, suurimpaan osaan melkein. No sitten Jyväskylästä muutama sana. Eli Jyväskylä oli tämmöinen, tämä on vuosisadan vaihteen, mä oon piirtänyt tämän kartan joskus 100 vuotta sitten, ne 82. Niin puutalokaupunki, 3000 asukasta. Ja siellä suurimmat talot oli siis seminaarirakennus, kirkko ja sitten tämän kartan piirtämisvuonna valmistunut. Ei piirtämisvuonna, en mä niin vanha ole, vaan siis mitä tämä esittää tämä aika, niin valmistui 1899 kunnallistalo.
Ja Viivi, joka tuli Tampereelta, niin siellä asui yli 10 kertaa enemmän asukkaita. Ja siellä oli kerrostaloja jo melkoinen määrä. 6-10 arkkitehtiä toimi siellä. Kun hän tuli tänne, niin täällä oli Yrjö Blomstedt. Ja hän kuoli vuosi sen jälkeen, kun Viivi tuli. Eli Viivi oli pitkään kaupungin arkkitehtina, mutta mä en sano tätä yhdyssanana, vaan kahtena. Ja tässä on se juomatehdas, jossa Ville oli töissä, Julius Jonssonin omista juomatehdas, ja tuossa on se talo, josta se joulukuva oli. Eli kun hän junalla tuli, niin ensimmäinen näkymä oli aina tämä. Seuraava kuva on hyvä esimerkki tästä Tampereen ja Jyväskylän tehdasmaisemasta. Eli Ville on ottanut tämän kuvan ratapenkalta, ja tässä on juomatehdas. Tuolla näkyy Lounaispuiston puita, ja tuossa on se talo, jossa Ville asuu. Ja tältä näytti Jyväskylä 1910-luvun puolivälissä. Eli Viivi oli asunut 4 vuotta Jyväskylässä. Ja tämä oli hyvin samanlainen ympäristö kuin Amuri, josta hän muutti tänne. Tai joka oli hänen nuoruuden kotiseutua. Yrjö Blomstedtin elokuvateatteri ja Yrjö Blomstedtin suunnittelema kirkkopuiston laajennus tuossa. Ja Julius Jonssonin talo tuossa noin. Eli Jyväskylässä ei ollut yhtään niin iso rakennus, jota Viivi oli jo suunnitellut Tampereelle ja muutamaan muuhunkin kaupunkiin. Tämä on sitten tämmöinen ikoninen kuva. Tämä on ainoa kuva Viivi Lönnistä, joka on tullut vastaan, jossa hän tekee töitä. Ja tämä on joka paikassa, missä puhutaan Viivi Lönnistä, nyt väreissä. Ja tässä on just Estonia-teatterin luonnoksia. Tässä siis teatteri valmistui melkein 2 vuotta myöhemmin, kun hän muutti Jyväskylään. Ja tuolla on Armas Lindgrenin kuva, jonka kanssa hän voitti tämän Estonia-teatterin. Ja tässä talossa hän viisi sitten näitä lähiympäristöönsä huviloita, mutta myös muualle Suomeen. Tuolla näyttelyssä sitten näyttävää enemmänkin. Tässä on hyvä esimerkki nyt näistä huvilarakennusta, jotka tuli hänen naapuritonteilleen. Eli kaikille perheille, siinä on seminaarilehtoreita, virkamiehiä, kaikille tehtiin yksilöllinen rakennus. Mutta sitten Säynätsalo, joka oli tämmöinen teollisuusyhdyskunta, niin Parviaiset päätti 20-luvun puolivälissä, että Pääsaarelle ei rakenneta enää asuntoja, vaan Parviaiset hankkisivat tätä Muuratsalon pohjoiskärjestä niin tämmöisen alueen, ja Viivi teki siihen asemakaavan, ja sitten tyyppipiirustuksella tehtiin rakennukset vähän perheen koosta, varallisuudesta ja muusta riippuen. Ja Sulkulan tilalta sieltä Hannalle oli tärkeää, että tuotiin omenapuut, marjapensaat ja sitten tämä taulu, mistä Osmokin puhui, tämä omenapuutaulu, johon Kaarina Kaila oli tehnyt sen runon. Saanko Joo. Joo. Ja sitten tässä on omat talosta vielä. Puhutaan aina Alvar Aallon koetalosta, joka on Muuratsalossa. Niin tämä oli tavallaan Viivin oma koetalo sitten täällä Jyväskylässä. Tässä oli siis kasvihuone, koirankoppi. Sitten oli tämä porttikäytävä. Tuossa on pääovi. Ja yleensä huvilassa isännän huone oli pääoven vieressä, niin Viivin huone oli tässä. Ja sitten hänen työhuoneensa oli suurin huone koko talossa. Sitten oli keskuslämmitys. Jyväskylän tuli vesi- ja viemäriyhteys 1912, niin hän oli jo valmiiksi ottanut ne huomioon, sitten yhdistettiin vaan. Siellä oli sauna, kylpyhuone ja niin edelleen. Ja 14 erilaista ikkunatyyppiä, että sillä lailla koetalo. Ja valo on tärkeää, niin kuin tässä on tullut esille. 3 naista, Viivi, hänen äitinsä ja sitten kotiapuolen Tampereelta tuli mukana. Ja tässä sitä taloa, tämä on melkein valmista huhtikuussa 1911. Tuolla näkyy rakennusjätteitä vielä. Ja sitten se, mikä oli tärkeää, niin hän osti 2 tonttia. Hän oli kaupungin ainoa henkilö, jolla oli 2 tonttia puutarhaa varten etelärinteellä. Siinä on hevosen lantaa tuotu valmiiksi. Villeveljen talo on tossa. Hän muutti sieltä rannasta, kun loppui vuokra-aika. Ja sitten toiselle veljelle, Emilille, rakentui tähän taloon. Eli
Kaikki sisarukset, paitsi aina sisko, niin asuu 50 metrin päässä toisistaan. Ja tässä on sitten, siinä on Matilda äiti ja molemmat veljet, heidän vaimonsa ja sitten kaikki on tyttäriä nämä lapset. Eli siitä oli helppo tulla kadun yli ja viereiseltä tontilta aina Viivin luo. Tässä kirjassa on paljon kuvia sitten tästä perhe-elämästä, siellä voi verrata lasten kasvua ja muuta. Ja tässä on tuo äskeinenkin kuva. Tämä on 1915 otettu, eli 4 vuoden päästä puutarha oli aika rehevä. Siinä on Viivi Löntossa ja sitten Villeveljen vanhin tytär Raakel. Ja tuolla näkyy vasta valmistunut uimalaitos, josta oli aikaisemmin kuva. Ja näkymä järvelle oli selvä. Ja sitten vielä muutama maininta tästä. Hänhän muutti siis Kulosaaren Jyväskylästä 1918, mutta kävi sitten paljon Jyväskylässä Säynätsalon takia ja Hannan takia. Parviaisella oli useita maatiloja Jyväskylän ympäristössä ja muutamassa niissä oli Huvilarannassa. Tämä on Isoniemen Huvilasta. Ja tässä kirjassa, kun seuraa näitä kuvia Viivistä, niin on aina vakava takarivissä, ei ole mikään linssilue. Mutta sitten Hannan äiti ja Viivin äiti oli kuollut, niin sitten tämä vapautuminen näkyy selvästi tässä niin kuin rentona. Näistä matkoista mä en ole paljon ottanut, kun mä tiesin, että on tulossa Hanna ja Viivi kirja ja Pirkko Soinisella, että siellä käsitellään näitä matkoja enemmän. Tässä on muutama munkin kirjassa. Säynätsalon vanhainkoti ja kirkko oli just vihitty, niin he lähtivät Eurooppaan ja sitten Pariisista autolla tänne Espanjan tai Madridin läheltä tämä kuva. Ja sitten vielä lopuksi on tämä, tulee vink vink. Nuorten naisten kristillinen yhdessä päätti tehdä Helsingin päärakennuksen ja suunnittelijaksi valittiin Viivi Lönn. Ensimmäiset piirustukset teki 1922. Ja sitten rahoituksessa oli ongelmia, myytiin erilaista tavaraa, tässä kirjassa on kuviakin niistä, eikä se niin kuin edistynyt se asia. Sitten tuli Hanna Parviainen ja löi miljoonat pöytään ja rakennus valmistui 1,5 vuodessa. Ja Viivi lahjoitti piirustukset ja Hanna rahat ja ehtona oli se, että he saa lopun iän asunnon tästä 3. kerroksen päätyhuoneisto. Siellä oltiin viime viikolla yötäkin. Vaikka se on ihan moderni nyt, niin sitten se olin aistivina, niin siellä sitä henkeä. Ja seuraavassa kuvassa Viivi Lönn on tässä 91-vuotias siellä huoneessa. Hanna Parviainen oli kuollut vuonna 1938 ja 28 vuotta Viivi asui yksin tässä. Ja Hannan kuva on tuolla seinällä. Ja sitten lopuksi vielä viimeinen kuva. Tähän kirjaan mä ensimmäisen tehdä semmoisen osan, että mitä näille rakennuksille kuuluu nyt. Siellä on 5 aukeamaa erilaisia vaihtoehtoja. Tämä on nyt dramaattinen kuva. Sortavalan diakonissa laitos palaa tässä. Mä olin käynyt siellä aikaisemmin ja se oli heitteillä koko 2000-luvun ollut. Ja sitten Viivin syntymäpäivänä 4 vuotta sitten niin se paloo. Mutta siinä kirjassa on myös positiivisia vaihtoehtoja, että kun on huolehdittu taloista, niin sitten ne on hienossa kunnossa. Tämmöinen läpileikkaus tässä. Kiitos. Kiitoksia, Jussi. Näyttää siltä, että taso vaan pysyy erittäin korkeana. Kiitoksia, Jussi. Ja sitten on Kristiina Markkanen ja Leena Virtanen, Hanna ja Viivi. Ai anteeksi, se on... Onko tämä nyt oikein? Otaanko tämä mun? Kuuluuko? Toimiiko? Jussi, neuvotus. Joo. Tämä on minusta jotenkin niinku helpompi kuin tuo. Kun jos mä yritän tota käyttää, niin mä puhun aina tällä lailla näin. Ja sitten soi. Onko se tarpeeksi lähellä? Mä osaan kyllä huutaakin, että striimille sitten just. Kuuluuko tämä? Kuuluu.
No niin, niin siis, tästä no, kelloakin sitten katsoa jossain vaiheessa aina. Joo, mä, meillekin saa sitten hoitoa, kun alkaa näyttää siltä. Joo, me ollaan vähän myöhässä, mutta tuota, on niin ainutlaatuinen tilaisuus, että tuo Jussin näyttelyn avajaiset voidaan pikkusen siirtää. No niin, mä kerron vähän tästä meidän Viivi ja Hanna -kirjasta muutaman sanan. Ensin terveisiä Kulosaaresta Helsingistä. Me oltiin siellä Kristinan kanssa eilen. Siellä vihittiin käyttöön pieni Viivi Lönnin aukio. Kuten tuosta tuli jo mainittua, niin Kulosaari oli yksi näistä Viivi Lönnin elämän tärkeistä paikoista, jossa hän tosiaankin asui 10 vuotta ennen kuin muutti sitten tuohon Hotelli Helkan NNKY-taloon. Ja sielläkin pidettiin puheita. Viikko sitten oltiin Tampereella. Kristina ei ollut siellä. Mutta siellä Kulosaaressakin Viivillä oli 2 tonttia. Joo. Mutta siis piti sanovani, että mä olen kuunnellut tosi paljon Viivistä puheita ja esitelmiä tässä viikon aikana, koska Tampereella oli viikko sitten se varsinainen Viivi-viikonloppu. Ja nythän Helsingissä on sitten tänä viikonloppuna. Et tiedä mitä kaikkea mä ehdin vielä puhumaankaan. Mutta siis aina yhtä kiinnostavaa, mutta toki niin kuin aika, tulee toistettua myös samoja asioita, varsinkin kun on tullut tämmöisenkin kirjan kirjoittaneeksi Kristinan kanssa. Mä kerron tästä kirjasta sen verran taustaa, että me ollaan toimittajia Kristinan kanssa, me ei olla arkkitehtuuritutkijoita, ennen kaikkea toimittajia, entisiä hesarilaisia molemmat, ja tunnetaan sieltä. Ja tässä oli takana myös mulla semmoinen lastenkirjaprojekti, että mä teen edelleen semmoista Suomen supernaisia kuvakirjasarjaa, johon me ollaan koko ajan kuvittaja Sanna Pellicionin kanssa niin kuin keksitty hyviä naishahmoja, joita ei ole ollut ollenkaan vaikea keksiä. Sarja alkoi tietenkin Minna Kantista. Ja sitten siinä kun mietittiin näitä naisia Kristinakin kanssa sattumalta kirjamessulla, just oltiin 2018, niin pohdittiin siinä sitten, että keitä naisia nyt voisi olla kiinnostavia tähän meidän lastenkirjasarjaan, niin sitten mä siinä mainittiin, tuli molemmille varmaan mieleen arkkitehti Viivi Lönn, josta tiedettiin hyvin kuka hän on, ja ajateltiin, voi olla, että hänestä tuleekin vielä se kuvakirjakin, mutta että kiinnostava hahmo, kiinnostava ammatti. Vähän googlattiin, Viivistä on oikein hyvä Wikipedia-artikkeli, ja lueskeltiin sitä siinä. Ja huomattiin, että hyvänen aika, että täällähän on sitten tämmöinen Hanna Parviainenkin ja kauppaneuvos ja kaikkea muuta kiinnostavaa ja sitten, että ne on tehnyt niitä matkoja yhdessä. Ja silloin ajatus oli heti, että ei tästä nyt mitään pelkkää kuvakirjaa tehdä, vaan ryhdytään tekemään kunnon kirjaa. Ja saatiin se kuinka ollakaan heti kaupaksi jyväskyläläiselle kustantamolle Atenalle. Ja me ollaan tehty tämä hyvin silleen niin kuin toimittaja-asenteella, mutta toki niin kuin tutkien tarkkaan, mutta että en mä osaa sanoa, jossain se näkyy, se varmaan se meidän ammattitausta. Ja tähän syntyi niin kuin hyvin siis luontevasti tämmöinen, tästä tuli kaksoiselämäkerta, jota me itse edes niin kuin kauheasti ajateltu, mutta viimeksi eilen just kuultiin, niin kuin, että siinä on jo, että se on niin kuin aika erikoinen idea. Ja, mutta siis se oli vaan niin itsestään selvää, että totta kai tämä täytyy olla näiden molempien naisten elämäkerta. Ja kirjan rakenne tulee luontevasti myös siitä, että ensin kerrotaan Viivin elämästä ja sitten Hannan elämästä, kunnes sitten vuonna 1911 Jyväskylässä he kohtasivat. Ja silloin heidän molempien elämä muuttui. Ja nyt mä lainaan kirjaani, koska täällä on siis tällainen Viivi Lönniä, joka on siinä samaisessa haastattelussa, jota me kaikki ollaan käytetty sitä pitkää nauhoitettua haastattelua. Viivi Lönn itse muistelee hetkeä, jolloin hän tapasi Hanna Parviaisen ensimmäisen kerran. Se oli niin lysti, kun hän tuli, että minä olisin halunnut häntä halata. Ja minä olisin halannut häntä heti paikalla, mutta kun me olimme vähän liika oudot vielä. Hänellä oli iloiset silmät ja kauniit kasvot kovasti. Ja hyvä ihminen, kauhean hyvän tahtoinen ja hyvä. Tämä on kauhean liikuttava. Varmasti niin kuin aina uudelleen ja uudelleen luettuna. Mä olin vähän valmis, kun mä tulin tänne, niin mä olin vähän valmis sanomaan, että tuo Hanna meinaa aina unohtua, kun muistellaan tätä Viivi Lönniä. Se on silleen jännä, että jos Viivi olisi, tai jos Viivi olisi ollut naimisissa, jos Hanna olisikin mies, jos Viivillä olisi ollut aviomies, niin totta kai se oli, niin kuin Hanna ilman muuta aina mainittaisi jokaisessa, joka kerta, kun puhutaan Viivistä. Mutta Hanna, se saattaa kokonaan unohtua. Ei sitä mainittu esimerkiksi eilisiä Kulosaaressa,
vaikka Hannallakin oli siellä hetken aikaa oma talo. Viivin piirtämä talo. Joo, sitä piti vähän tutkia, että miten se oli, että oliko sekin korjattu vai piirretty. Niin. Joo. Ei kun siis Viivillä oli siellä oma talo, jonka se oli ostanut ja se teki siihen... Niin, mutta Hannan talo oli samanlainen. Niin, vai oliko... No, se on, no joo, se on kerrottu tässä kirjassa. No niin, anyways. Mutta kuitenkin Hannalla oli oma talo Viivin talon joo, vieressä. Joo, tämän Sorry. Piti oikein tarkistaa, mutta joo. Näin se oli. Mutta joka tapauksessa, niin sitten me tullaan tänne Jyväskylään ja puhutaan kirjasta, jonka nimi on Hanna ja Viivi. Kaikki puhuu Hannasta ja Hannasta puhutaan ihan yhtä paljonkin kuin Viivistä. Ja musta se on hienoa, koska ilman muuta nämä naiset, ne kuuluu yhteen ja niistä pitää kertoa yhdessä. Mutta nyt on kuitenkin Viivin syntymäpäivä, niin puhutaan Viivistä. Ja Kristiina jatkaa nyt kertomalla Viivin matkoista. Ja myös Viivin ja Hannan tietysti siinä ohessa. Ja sen Kulosaaren matkan jälkeen on vielä, mä oon käynyt tänään aamulla Säynätsalossa, ja siellä puhuttiin paljonkin Hannasta, koska sattuneesta syystä. No niin, nyt te huomaatte, että mä oon pitänyt tämän saman esitelmän jossain muualla Haapaveden opistolla keväällä, mutta mä en raaskinut tehdä uutta, koska tämä oli niin hyvä. Niin tota... Eli siis Viivin matkat Euroopassa, mutta siis, ja tietenkin Viivi matkusti myös ilman Hannaa ensin, ennen kuin he tunsivat toisensa, niin pitkät pätkät. Ja tässä mä nopeasti nyt kuvaan nämä heidän matkat. Mä oon valinnut tähän kansikuvan Genevestä, jossa mä itse asun puoliksi. Ja tää oli tää, siis mulla on molempiin niinku yhtymäkohta. Siis Viivi, mun isä on sellainen feministi voimisteluopettaja, jos semmoista voi olla. Ei täältä Jyväskylästä, ei ole Helsingistä valmistunut. Mutta hän on niin kuin aina, minä ja mun siskoni kannustanut meitä kaikissa pyrinnöissä. Ja esimerkiksi hän on esitellyt mulle Viivi Lönnin. Että kun mä olin arkkitehtuurista kiinnostunut lapsena, niin hän heti, että tunnetko Viivi Lönnin. Ja siellä on käynyt muuten kanssa siellä Sortavalassa sitä katsomassa silloin, kun se oli vielä pystyssä se talo. Eli tuttu nainen arkkitehtina jo kauan, mutta sitten nyt on tullut mulle itselle tällainen Geneve Connection, että mä asun puoliksi siellä, niin tässä on postikortti Viivin matka-albumista, joka on, nyt mä en muista miltä reissulta, tämä on kun siis monesti kun Keski-Euroopassa mentiin pitkin ja poikin, niin mutta ainakin yhdessä kohdassa on sellainen, tämä on siis Geneven kallein hotelli suunnilleen, mä en osaa ranskaa, niin mä en osaa sitten ääntää, sitten voitte joku, joka osaa paremmin. Niin Four Seasons tämmöinen nytten. Tälläkin hetkellä tuhannisissa euroissa on yöhinta. Niin sitten kun Ranskassa oli ollut joku hirveän huono hotelli, niin sitten Viivi kirjoittaa siinä matka-albumissa, että mentiin sitten Geneveen ja oltiin sitten tässä hotellissa yötä, niin saatiin sitten vähän korvausta niin kuin tälle jo Bordeauxin huonolle hotellille, että ne aina sitten menivät, kun Hannan kanssa menivät, niin tämmöisiin paikkoihin yöksi. Ja hotelli on siinä edelleenkin ja rautatieasema on siinä edelleenkin samassa paikassa ja tuosta satamasta lähtee ne Genevejärvellä kulkevat laivat. Mites mun pitää nyt, että mä pääsen seuraavaan kuvaan? Näin. Mä en ala kaikkia näitä meidän lähteitä luettelemaan, mutta edellisen puhujan jalanjäljissä varmasti ollaan menty niin kuin ja jälkimmäisen seuraavankin puhujan kanssa niin kuin vuoron perään kaikki samat arkistot läpi. Ja tässä mä oon Oulussa ollut. Ja siellä on niin kuin Viivi lahjoitti itse Oulun yliopistolle kirjoja silloin, kun Oulun yliopisto perustettiin ja Oulun yliopiston kirjasto tietenkin. Silloin ei perustettu mitään Viivi Lönn kokoelmaa sinne kirjastoon. Mutta nyt on käynyt sit sillä tavalla, että se kirjaston hoitaja on aina huomannut, kun kirjoja on palautunut jostakin, että tässähän lukee Viivi Lönn. Niin hän on sitten alkanut poimimaan niitä sieltä niin kuin erikseen. Ja sitten esimerkiksi nämä matkakirjat. Sieltä Viivin hyllystä on sitten päätynyt sinne Oulun arkkitehtuurikirjallisuus, toki ilman muuta annettiin sinne arkkitehtiosastolle. Ja sitten tuonne Helsingin yliopiston jollekin muulle lahjoitettiin sitten Hannan kirjastosta kaikki ulkomaankielinen kirjallisuus Helsingin yliopistossa, tai Viivi ehkä antoi sitten Hannan kirjastosta. Ja sitten matkaoppaat, Pedeckerit, ihan tämmöiset kuuluisat vanhat matkaoppaat sitten. Mutta tämmöisiä aineistoja sitten meillä on ollut tässä käytössä, ja sitten oli pakko ottaa tämmöinen Viivin, oliko tämä se ensimmäisen matkan jälkeen? Joo. Se on niin ihana se sanoa. Siis tämä on niitä, mitä se muisteli vanhana, niin, mutta niin. Se liittyy, tarkoittaa sitä ekaan, joo. Niin, tämä on minusta niin liikuttavaa kanssa. Minä olin niin urhoollinen, mutta minä en ymmärtänyt mitään pelätä suinkaan, mutta silloinhan sitä on urhoollinen, kun ensimmäiselle matkalle menee. Ja tämä on niin kuin tuttu meille kaikille, jotka on lähdetty sille ensimmäiselle matkalle. Et ei se ole miksikään muuttunut se matkustamisen semmoinen lumo ja vähän se, että rohkeuttakin tarvitaan siihen.
siihen hommaan sitten. Tässä on nyt muutamia tämmöisiä sivunäytteitä tuosta siitä Viivin matka-albumista, joka on, kun ei kirjeitä ole, ja nämä on hyvin lakonisia nämä merkinnät, mutta kun aivan tarkkaan lukee, ja kaikki me ollaan tarkkaan vuoroperään luettu näitä, niin aina sieltä niin kuin pääsee vähän jäljelle. Meilläkin oli vähän Leenan kanssa sellainen ajatus, että me rekonstruoitaisiin joku näistä matkoista, mutta kuinka ollakaan sitten tuli tämä koronahomma, niin ei sitten niin kuin lähdetty oikeastaan sitten paljon minnekään. Mutta tämä on se hänen ensimmäinen tämmöinen, missä hän oli ihan apurahaa, että samalla tavalla kuin me nykyisin me taiteilijat matkustamme niin apurahoilla. Ja hän sai sen Concordia-liitolta, ja se oli pitkä tämmöinen opintomatka Englantiin, Skotlantiin, Pariisiin, Kölniin. Armas tuli sinne Pariisiin sitten Viiviä tapaamaan, ja mitä he sitten siellä meniskään. Sitten Viivi, kun oli hyvin tarkka rahasta, niin hän olisi mennyt, ne meni sitten Notre Damen viereen semmoiseen pikkuhotelliin, ja Viivi olisi mennyt Armaksen kanssa samaan huoneeseen, mutta Armas ei kehannut mennä Viivin kanssa. Ja että ne luulee, että ollaan liika hyvät ystävät, sanoi Armas, ja Viivi oli sanonut, että luulkoot vaan. Mutta nyt me ei se tiedetä, että menikö ne samaan huoneeseen vai eikö, mutta mä oletan, että Armas sai tahtoisen läpi ja ei menty sitten. Armas oli kihloissa tiettävästi niin, silloin Armas jo, oli kihloissa että sikeli sen ehkä ei. Niin, siinä on ihana toi, no näytäpäs, kun sulla on se niin. Armaksen ottama kuva Kölnissä. Mm. Viivistä, että ajan tyyli oli kyllä Viivillä hallussa, vaikka hän ei niin kuin muuten semmoinen kokeeteeraaja ollut ehkä sitten, mutta toi voi olla Armaksen ottamia kuvia nämä muutkin. Viivi otti kyllä itse myös kuvia sitten, mutta tämä on siis niin varhainen kuin 1898. Sitten on tämä Pariisin reissu 1900, ja mielenkiintoista on se, että tehän kaikki muistatte, mitä tapahtui Pariisissa kesällä 1900, eli siellä Suomen paviljonkin saavutti suuren maailman kuuluisuuden, ja Viivi oli ollut auttamassa niitä poikia sen siinä piirustustöissä sun muissa, mutta ilmeisesti häntä ei ollut kutsuttu sitten juhlimaan tai jotakin, kun hän ei mitään mainitse tässä matkapäiväkirjassa siitä Pariisin, siitä paviljongista. Ja se on kuitenkin niin kuin hallinnut katukuvaa siellä Pariisissa. Ja sitten hän on pannut oikein isolla tämmöisen mököttäjän tähän että, ja mitä se kirjoittaa? Ostin tällaisen Notre Damen paholaisen kipsisenä, tämmöisen kargoilin. Ja sitten että päättelemme tästä, että hän oli vähän näille pojille möttöksissään sitten siitä, että häntä ei ollut kutsuttu sinne juhliin tai edes mainittu missään, että hänkin on osallistunut tämän tekemiseen. Tässä on vaan tällainen 1906 Venetsiasta, kun Lidolle menee tänä päivänä, niin se on ihan samanlainen soppa se, kun ihmiset on siellä uimassa. Ei käy selville, että uiko Viivi itse, mutta kauheasti otti aurinkoa, että aina kävi niin kuin Genovan lähelläkin ottamassa aurinkoa Nervin pikkukaupungissa ja näin, mutta mä en jotenkin niin kuin kuvittele, että tuolla se olisi ollut Viivikin uimassa. Hannahan ei pystynyt kastamaan varpaitaan mihinkään, Viivi on kirjoittanut siitä, että se pelkäsi vettä suunnilleen. No sitten Rooma. Yksi paikka, missä mä pääsin käymään, oli Rooma. Tyhjä Rooma. Siis kuvitelkaa Rooma aivan tyhjänä. 20 jouluna. Niin, varmaan joo. Ja Pensione Buranelli on tällainen paikka Roomassa Trasteveressä, jossa tälläkin hetkellä siinä talossa on jonkinnäköinen matkustajakoti, mutta ei ole Buranelli nimeltään enää. Ja se oli suomalaisten suosiossa jo 1800-luvun lopussa ja 1900-luvun alussa. Ja siinä on toi kyltti, haluaako Jussi sitä osoittaa, että Il Grande Poeta, Eino Leino, tässä talossa käänsi jumalaisen näytelmän suomeksi. Ja Viivi oli siellä sitten just pari vuotta aikaisemmin. Ja sitä on sitten kuvailtu, toi Anna Kortelainen on kuvannut kirja El Onerva elämäkerrassa, että se oli sellainen varsinainen eronneiden ja karanneiden paikka. Että, ja siitä Eino Leino ja El Onerva itse olivat siinä vaiheessa eronneita ja karanneita. Ja sitten samaisella 1906, niin oli hyvin dramaattinen tapahtuma, koska Vesuvius oli tuprutellut jo pitkään ja sitten purkautui. Ja ilmeisesti pääsiäiseksi mentiin usein Roomaan. Et näissä on niinku, tässä toistuu aina se, että Roomassa oltiin pääsiäisen aikaa, ja Viivi oli siellä ystävättäriensä kanssa, ja sitten ne päättivät jatkaa matkaa Roomasta eteenpäin Napolia kohtiin, ja sitten kun se tupsutteli, niin he joutuivat menemään Caprille pakoon. Ja viikon olivat siellä Caprilla katsomassa sitä Vesuviuksen purkausta.
ja tai sitä, se ei ollut purkaus ollut enää, vaan se oli se, kun tuli sitä laavaa ja kaikkea tätä sitä jälkiä semmoista. Eivät uskaltaneet mennä sinne Vesuviukselle, mutta sitten kuitenkin menivät, mutta Viiviltä palo kengät. Että tota, on se aika urhoollinen ollut. Ja sitten tässä on Ville Lönnin kuva, ihana mun mielestä, tota, niin, niin, tässä näkyy nyt koko seurue sitten, että 1909, tässä istuu Alma Lönn, tässä vasemmalla, Ville vaimo, sitten siinä on Viivi, ja sitten siinä on Arttien pariskunta, Eeva ja Pontus Artti. Ja nämä Artit on sellainen pariskunta, tässä tulee esille mun mielestä hirveän hyvin se, että jos ihmiseltä ei jää lapsia, niin ei ole ketään, kuka kantaa sun lippua sen jälkeen. Nämä Artit oli lapseton pariskunta, Pontus Artti oli Turun Sanomien päätoimittaja ja diplomaatti myöhemmin Roomassa, suurlähettiläinen ja Moskovassa. Ja Hanna ja Viivi kävi myös Moskovassa hänen luona vuonna 1928, mikä on aivan erikoinen matka, ja valitettavasti Viivi ei kerro siitä mitään. Mutta ja nämä Artit asuu Kulosaaressa samassa talossa ja on haudattu sinne Kulosaaren hautuumaalle ja elinikäiset Viivin ja Hannan ystävät sitten. Mutta et tässä mentiin niinku taas porukalla lähettiin ja sitten usein matkustettiin sillä lailla, että noi meni Wiesbaden ja noi lähti Italiaan ja sitten tultiin takaisin ja sitten Wiesbaden sit taas vähän kylvettiin yhdessä ja sitten tultiin lopuksi kotiin, kun oli sitä aikaa ja rahaa. Ja niin tässä on jo tonne mä oon laittanut, että siis Viivin matkat liittyy aina työasioihin, että hän ei ollut niin kuin pelkästään huvikseen liikkeellä, vaan kun hän meni Berliiniin, niin hän tutustui siellä, koska he suunnittelivat silloin teatterirakennusta Tarttoon, niin sitten tuonne Tallinnaan, niin sitten hän kävi tutustumassa teatteriarkkitehtuuriin Berliinissä sitten tällä matkalla esimerkiksi jo. Ja kun hän suunnitteli kouluja ja näin, niin tiedätte tämän. Hän kävi sitten kouluvierailuilla. Ja sitten kaikki maailmannäyttelyt, ihan siis koko 20- ja 30-luku, niin kaikki maailmannäyttelyt Espanjassa ja Ranskassa, missä niitä sitten milloinkin oli. Tässä on tämmöinen kylpylämatka-esimerkki, Aix-les-Bains, Geneven lähellä, jonne myös pääsin matkustamaan siellä korona-aikana, kun se oli vain 80 kilometriä niin kuin Genevestä eteläänpäin. Valtava, siis todella vanha, kuuluisa eurooppalainen kylpyläkaupunki, josta ei ole juuri mitään jäljellä enää tänä päivänä. Siellä on semmoinen 80-luvulla rakennettu vähän rumahko, kun siis Ranskassa on sama systeemi kuin meillä, että sitten vanhempia ihmisiä ruvetaan nyt laittamaan kylpylöihin. Se on niin kuin kuninkaalliset ensin ja sitten keskiluokka ja sitten nyt vanhemmat ihmiset. Ja Viivi asuu tuommoisessa, ei siis missään hienossa paikassa, vaan tuolla kun näkyy X, niin siinä on sitten Viivi pensionaatti ollut. Ei ollut montaa markkaa varmaan yö maksanut siinä. Ja nyt kun mä kävin siellä katsomassa, niin sitä ei ole jäljellä taloa enää. Siihen on tehty just näitä sairaalalaajennuksia ja ovet oli säpissä ja sitten ei ole mitään jäljellä. Siihen on tehty 30-luvulla laajennus tuohon kylpylään ja sekin oli aivan rämää ja ovet siinäkin säpissä. Et todella harmillinen, että ei ole pelkästään seminaarin mäellä ongelmia, vaan voisi tonnekin laittaa vetoomuksen. Ja sitten tässä on, tämä on yksi Ranskan suurimpia ja syvimpiä järviä, mä en muista edes sen nimeä, mutta tämä Aix-les-Bains on siis tämmöisen järven rannalla ja tämä luonnonkauneus oli se, mikä myös veti sinne ihmisiä ja sitten myöskin kasino oli tärkeä kylpyläkaupungissa. Et ne oli niinku sen ajan semmoisia laskettelu- ja golfmatkoja, mä sanoisin, kun siellä mentiin ystävien kanssa ja oltiin pitkän aikaa. No sitten, kato, tässä se onkin tämä kuva. Siis tämä on nyt tämmöinen Kulosaari-kuva, kun siinä on Sakari Siltala, historioitsija ja kustantaja. Ja hän on Viivin sukulainen, Ainan tyttären pojan veljen, niinkin näin. Mutta siis itse suorassa alenevassa polvessa ja asuu siinä tontilla nyt, mikä oli se Viivin tontti siellä Kulosaaressa. Me mentiin sinne Leenan kanssa ja meillä oli vielä yksi kulosaarelainen Viivin tuntenut henkilö mukana. Korona-aikana ulkona piti tavata. Ja sitten Sakari sanoi yhtäkkiä, että haluaisitteko te nähdä valokuvia, että meillä on joku semmoinen matka-arkku täällä talossa. Ja me oltiin, että onko se Hannan tehtaan tekemä vaneri aski. Ja se tuli, no, Sakari ei tiennyt tätä asiaa ollenkaan. Ja Sakari tuli sieltä ja avattiin se matka-aski. Ja siinä lukee, että Viivilön 23.12.25, eikö niin? Taisi olla, joo. Eli se on saanut sen joululahjaksi varmaan Hannalta, me ajateltiin. Mm.
tuon matka-arkun. Ja siinä sitten tämä suku säilyttää näitä valokuvia. Sitten muuten tässä mainitsen, että siellä niin. Oli myös se Perun kirja. Joo. Niin siinäkin oli syntymäpäivä 19.5. Mutta kun me ei missään muualla, kun me ei sitten kirkonkirjoista meillä sitä kävi tarkistettu, joo, niin me sitten luotettiin siihen yleisimpään. Niin... Joka ei sit... Joo, hyvä. Joo. Siis monia asioita tarkistettiin. Kaikki Hannan autojen rekkarit mä tilasin kansallisarkistosta ja vaikka mitkä mä voin niistä autoistakin kertoa, mutta en kerro nyt. Niin, ja sitten tässä tämä vuosi 19 oli sillä lailla tärkeä, että tosiaan kun tuossa Jussikin mainitsit, kun niitä äitejä alkoi kuolemaan ja vähän pääsi vapauteen, niin koska naimattomien tyttärien tehtävähän oli siis pitää näistä vanhoista ihmisistä huoli, se oli aivan selvä asia. Niin sitten ilmeisesti kun sota loppui ja Hannan äiti kuoli keväällä 19, niin sitten varmaan oli niinku tarkoitus lähteä heti ja passikuvat otettiin. Ja Jyväskylän nimismiehen allekirjoitukset on noissa passikuvissa. Ja sitten ei päästy lähtemään, oli monta syytä, oli hirveä kaos vielä Euroopassa. Viivi valitti, sanoi, että ei saanut valuuttaa esimerkiksi. Et Suomen Pankilla ei ollut kontakteja, millä se olisi saanut valuuttaa. Ja ei ollut laivayhteyksiä, nämä kaikki ei ollut vielä kunnossa. Ja sitten jouduttiin vielä niin kuin odottamaan, että vasta 21 he lähtivät yhdessä. Viivi kerkesi lähteä Armaksen kanssa rakennuskonferenssiin Lontooseen vuonna 20. Mutta sitten ensimmäinen tämä tämmöinen Grand Tour, minkä he teki sitten yhdessä, niin se oli sitten 21. Ja noi on musta mahtavat noi passikuvat tuossa. Ja sitten tämä on sitten se Grand Tour. Joka oli siis se heidän pisin matka, joka unohtui siis Sisiliaan asti, ja siinä mä oon käynyt tuossa kirkossa kanssa, se on ihana paikka. Se on se, missä Santa Lucia on kotoisin, niin se on se Santa Lucian kirkko. Ja tuossa sitten on täkäläisen Wilhelm Sjöström, taiteilija, nyt mä oon unohtanut jo kunnolla, Viitasaarella Sjöström. Oli, ja on maalannut Sjöström koko Parviaisen perheestä muotokuvat. Niin tämä Sjöström oli toisen vaimonsa kanssa, uuden hammaslääkärivaimonsa kanssa siellä Taormiinassa. Että ihan samat retket kuin meillä nykyään, eikö niin, kuinka moni on täällä käynyt Taormiinassa. niin siellä ne oli, ja sitten tietenkin siinä hienoimmassa hotellissa, siinä Grand Hotellissa. Että ei missä tahansa, siis Sjöströmit kuulema oli sitten siellä jossain toisessa hotellissa. Ja tuossa nyt on sitten Viivi, näyttääkö se olevan tuossa niinku valokuvakameran kanssa? Että niin, nämä on kyllä sen taiteilijan ottamia kuvia, siinähän lukeekin, mutta näyttäisi vähän niin kuin silloin olisi itselläkin nyt kamera mukana sitten. Ja sitten tässä on ihan vaan tällainen heidän seuraavat passikuvat sitten johonkin myöhempiin passeihin otettu. Ja tämähän on Hannasta tämä sama valokuva ollut. Myöskin sitten sen Ester Heleniuksen maalauksen mallina varmaan. Ja sitten Hannalla oli sellainen tapa niin kuin presidenteille, että hän jakeli omaa valokuvansa kaikkiin paikkoihin, että niitähän löytyy koulun seinältä ja sieltä ja täältä ja lastentarhan seinältä, että niitä voi löytyä antiikkiliikkeestä, kun lähdette etsimään. Ja sitten oliko tämä se matka, missä oli oma auto ensimmäisen kerran mukana? Oli 27 vuonna Hanna osti Yhdysvalloista Marmon nimisen merkkisen auton, jossa oli valtava iso moottori. Ja niitä tuotiin kaksi kappaletta Suomeen, toinen Hanna Parviaiselle ja toinen Mannerheimille. Ja Mannerheim ei omistanut sitä autoa, vaan hän sai sen Suomen autokeskukselta aina lainaan, kun hänen piti lähteä vähän koketeeraamaan kaupungille. Mutta Hanna omisti oman autonsa ja sitten oli kuljettaja täältä Jyväskylästä ja Hanna pani sen auton laivaan Hangossa, ja Hampurissa se otettiin ulos, ja autonkuljettaja matkusti sinne Eurooppaan sen laivan mukana, ja Viivi ja Hanna meni junalla, tai sitten laivalla ja junalla, ja sitten siellä Hampurissa tavattiin, ja sitten lähdettiin ajelemaan ympäri Eurooppaa. Ja sitten ajettiin niin lujaa, että saatiin sakkoa. Tässä näköjään lassataan myös sitten voita siellä Hangossa sinne. Tämä tie Sveitsissä on tänä päivänä vielä aika samanlainen. Mä menen siitä usein. Ja se on tällainen leveä suora laakso, jossa on junarata ja valtatie. Ja nuo puutkin on siinä tuolla samalla tavalla. Tää on niinku Montreön jälkeen. Mä en tiedä sitten, että tässä lukee näin, että tie Sionista Prigiin, joo, tämä on oikein, se on just tämä sama tie. Ajettiin niin lujaa, että saatiin sakkoa Montreössä. Montreö on siellä vähän alempana siellä järvenrannassa. Mutta näin hurjaa oli niin kuin meno 20-luvulla Hanna ja Viivin elämässä. Nämä
Jyväskylän kosmopoliitit siellä, niin kuin Säynätsalon Telma ja Luis, niin kuin niin kuin me tykätään joskus heistä kertoa. Viivillä on tämmöinen hyvin lakoninen tyyli, saatiin sakkoa Montreössä, ja sillä hyvä. Että sitten Monte Carlossa käytiin vähän tuhlaamassa rahaa, tämä oli 24, tehtaalla meni aivan loistavan hyvin siinä vaiheessa vielä. Ja sitten sit on tämä sama kuva, mitä me kaikki rakastetaan, tämä Madridin karua ympäristö. Tässä heillä oli paikallinen autonkuljettaja, ja tämä ei ole se Marmon. Ja sitten, sitten mä kävin vähän Roomassa, niin tämä on se sama Rooman matka. Siellä oli siis Suomen lähetystö näin hulppeissa puitteissa siinä vaiheessa, tällaisessa feikkipalatsissa, mitä Roomassa on aika paljon näitä, että se on niin kuin 20-luvulla amerikkalaisen miljardöörin rakentama palat. Renessanssipalatsi Roomassa. Ja siellä ylimmässä kerroksessa oli Suomen lähetystöllä 12 huonetta ja vielä residenssiä toiset 12 huonetta sillä Artin pariskunnalla, joka esiintyi aikaisemmin tuolla. Ja itse asiassa ulkoministeriölläkään ei ole suunnilleen mitään tietoa tästä, muuta kuin se vuokrasopimus löytyi sieltä ulkoministeriön arkistosta. Mutta siellä on tällainen niin kuin, siis tämä amerikkalainen miljardööri, perijätär, joka tämän rakennutti, niin hän on tehnyt sen tällä ihan oikein palatsin näköiseksi tämmöisessä paikassa, niin sitten pääsi olemaan Hanna ja Viivikin yötä, kun ne meni käymään Roomassa. Että joo, 30-luvulla se oli se Pontus siellä suurlähettiläänä. Ja sitten tässä on niinku tämä viimeinen matkakuva. Mä rakastan tätä matka-albumin viimeistä sivua. Tämä on vain jotain 70 sivua ja kaikki loppuu tähän. Tämä on siis kesältä 38, jolloin Hanna on kuollut talvella. Ja Viivi lähtee matkalle Inkerin kanssa, joka on yksi näitä sisarusten lapsia. Ainan tytär. Ja sitten Viivikin on sairastellut, hänellä on ollut maksatulehduksia ja mitä kaikkea, ja lääkärit on määrännyt sitä ja tätä ja tuota. Tässä on mun mielestä jotenkin semmoinen tunne, että sillä on tuolla laukussa sitä Hannan tuhkaa. Että se on viemässä sitä sinne Eurooppaan jonnekin tai heittämässä sen sinne merelle tai jotakin. Tässä ei suinkaan niin sanota. Mutta katsokaa tätä loppua, miten tämä niinku päättyy, tämä kirja. Siis juhannukseksi tultiin näiltä matkoilta aina Jyväskylään tai tänne Keski-Suomen mökille. Että ne oli aina niin kuin maaliskuusta toukokuulle ja sitten taas syksyllä sitten, mutta kotiin tultiin aina juhannukseksi 23. päivä viimeistään suunnilleen. 20. sitten on Hampuri ja Kööpenhaminas, sillä niin kuin vielä hotelliterminus. Ja sitten, 23.6. Helsinki aallottarella kaunis ilma. Siihen se päättyi se Viivin matkustelu. Joo, saa taputtaa. Käytin tämä kauheasti yli aikaa. Käytin. Tapoihin mukaan. Kiitokset Kristina ja Leena, ja sitten meillä on Pirkko Soininen, Valosta rakentuvat huoneet. Ja mites me ollaan aikataulussa? Mulle ei ole mitään. Jussi, miten ollaan aikataulussa?